1. marraskuuta 1952 perustettiin Lahteen Launeen kirjasto. Kirjastojen tilan tuli tuolloin ilmentää kirjaston asemaa sivistyslaitoksena. Kirjaston ollessa arvokas julkinen tila, tätä haluttiin myös ilmentää sen sisustuksella, joten tiloihin sijoitettiin kasveja ja taideteoksia. Tällä ajatuksella valmistui myös ensimmäisen kerran Lahden säästöpankin taloon sijoitettu Launeen kirjasto, missä tilaa oli tuolloin 82 neliömetriä. Launeen kadulla oli ennen vilkasta yritystoimintaa ja terveysaseman kohdalla oli vielä sodan jälkeen lampi sekä suomaastoa. Ajat ja maisemat muuttuu. Launeen kirjastokin on tullut nyt tiensä päähän. Launeen kirjaston nykyinen rakennus on valmistunut alun perin kouluksi vuonna 1948 ja näihin Lähteen koulun tiloihin kirjasto siirtyi 90-luvulla. Rakennuksesta huolehtiminen on jäänyt vähemmälle ja tunnelmallinen rakennus on vanha. Se olisi täydellisen peruskorjauksen tarpeessa. Hyvinvoinnin ja vapaa-ajan lautakunta päätti 2025 yksimielisesti lakkauttaa Launeen kirjaston 1.1.2026 lukien. Kirjaston lakkauttaminen tuo noin 250 000 euron säästöt. Kirjastot eivät kuitenkaan ole mikä tahansa säästökohde. Kirjastot pyrkivät takaamaan tasa-arvoisen pääsyn tietoon ja edistävät informaatiolukutaitoa. Ne mahdollistavat niin oppimisen kuin harrastamisenkin jokaiselle. Kirjastoista saa kirjoja, mitä ei löydy digitaalisessa muodossa, ja siellä on mahdollisuus lukea sanoma- ja aikakauslehtiä. Kirjastot myös auttaa informaatiotulvan kanssa. Tietoa on toki saatavilla nykyään enemmän kuin koskaan, mutta tietokannat saattavat olla mutkikkaita ja niitä pitäisi esimerkiksi opiskellessa osata käyttää tehokkaasti. Toisaalta myös luotettavaa tietoa pitää löytää. Tietoa on helposti saatavilla, mutta sitä voidaan käyttää helpommin myös väärin. Näkyvin osuus kirjastoista voi siis olla kirjojen lainaaminen, mutta kirjastot ovat asiantuntijuuden työpaikka, missä tietoa varastoidaan. Kirjastot ovat kansakunnan ja kulttuurin muisti sekä iso osa kulttuurielämää ja kulttuuripalveluita. Ainutlaatuisia piirteitä Suomen kirjastolaitoksessa ovat muun muassa kirjastoverkon kattavuus sekä palvelujen maksuttomuus. Kirjastolaki määrää, että kaikkien kuntien tulee ylläpitää kirjastoa. Tavoitteena on edistää lukutaidon lisäksi mahdollisuuksia elinikäiseen oppimiseen ja osaamisen kehittämiseen sekä aktiivista kansalaisuutta, demokratiaa ja sananvapautta. Tutkimusten mukaan lukeminen edistää sosiaalisia taitoja ja keskittymiskykyä. Mutta lukutaito on itsenäisen elämän ja tasa-arvoisten oikeuksien edellytys. Jo ohjeet ja opasteet pitää osata lukea, sopimukset tajuta ja kaikenlainen kirjallinen viestintä on ei pelkästään luettava, vaan ymmärrettävä. Et ole pelkästään jonkun toisen kertoman tiedon varassa, kun voit hankkia sitä itsekin. Kuka tahansa ei voi kertoa mitä tahansa, jos osaat lukea. Lukeminen kehittää sanavarastoa, mielikuvitusta, muistia, kriittistä ajattelua ja kykyä ymmärtää erilaisia näkökulmia. Lukeminen on yksi tehokkaimmista tavoista kehittää kognitiivisia taitoja. Se myös tukee aivoterveyttä. Suomen ensimmäinen yleinen lainakirjasto oli vuonna 1794 Vaasan lukuseuran kirjasto. Aluksi kirjoja lainattiin vain maksua vastaan ja hupailua saadakseen piti romaanin ohella lainata myös tietokirja.
Tästä kuulemma joustettiin, jos kotimatka oli kovin pitkä ja kantamukset olisivat tulleet kohtuuttoman painaviksi. Suomen kirjastot ovat kehittyneet karkeasti sanoen 1600-luvun puolenvälin luostarikirjastoista 1700-luvun lopun ensimmäiseen lainakirjastoon, sieltä 1800-luvun tavalliselle kansalle suunnatuista rahvaan kirjastoista aina tänne asti moderneihin nykyaikaisiin kirjastoihin tietokoneineen ja 3D-tulostusmahdollisuuksineen. Lahden kirjastot tarjoavat kirjojen, lehtien, äänikirjojen, pelien, musiikin ja elokuvien lisäksi soittomahdollisuuden, pienohuoneessa studion, mediahuoneen digitalisoinnin mahdollisuuden, liikuntavälineitä, auditorion ja näyttelytilan, luentoja, musiikkia, satutunteja, ikääntyvien palveluita lapsille ja nuorille, omat tilat sekä opiskelutiloista kokoustiloihin. Edes omaa tietokonetta ei tarvitse välttämättä omistaa, sillä kirjastolla on useita, mitä voi käyttää kirjastokortilla. Ja tämä on kaikille. Launeen kirjastolla on ollut yli 100 000 asiakaskäyntiä vuodessa. Tilastojen mukaan se onkin ollut Lahden vilkkain lähikirjasto. Sen historiaan kuuluu satutunnit, muskarit, nukketeatterit ja kaikki pihakirppiksistä ja lukupiireistä digiopastukseen. Kirjasto on ollut yhteisöllinen paikka, missä on ollut tapahtumia ja ihmiset ovat voineet kerääntyä paikalliseen olohuoneeseensa. Launeen Aurakadun päässä on puitten keskellä arkkitehti Irma Kolsin suunnittelema puutalo, Launeen kirjasto. Nykyisessä rakennuksessa vuodesta 1994 ollut kirjasto saa vielä 2025 marraskuussa muistelutilaisuuden. Vuoden vaihteen jälkeen kirjaston sivut on luettu loppuun ja se on sen pituinen se.